Tehän ette koskaan me yksin kurviin, vaan teillä on aina kaveri vieressä takana, niin siitä sain idean. Eli nyt me tehdään semmoista koko kentällä pareittain. Vauhti ei ole oleellinen ja vauhti ei saa kasvattaa, kun meitä on näin paljon. Niin mennään suurin piirtein tätä, mä keräsin nuo kaikki tuohon keskelle, eli koko lenkkiä. Nyt te menette parin kanssa käsi kädessä, niin että sirklaatte kurvit yhtä aikaa. Jalat pitää mennä samoin. Ettehän te voi mennä kisatilanteessakaan niin, että teidän jalat menee eri tahtiin kuin vieressä olevan. Teidän täytyy sovittaa, tehän kilkkaatte muuten toisenne heti nurin. Eli tässä on kaksi asiaa. Nyt ei mietitä nojoa. Nyt ei mietitä ehkä sitä, meneekö se luisteluasentoon. Nyt totutaan, että vieressä on kaveri, mikä tekee sitä samaa liikettä. Meidän suomalaisten ongelma on se, että me on asuttu liian kauan mettässä, niin me ei osata ihmisten kanssa mennä vierekkäin. Tää ei ole helppo, me voidaan kaatua ihan yhtä hyvin. Eli nyt lähdetään sirklaamaan. Voidaan pitää jalat tuolla noin maassa. Molemmat sirklaa, sitten tässä suoralla vaihdetaan puolta. Ja nyt mä katon aina sisäkurvistolle ja katsotaan malli. Näin. Ja suoralla vaihtuu aina pari ja taas sisäkurvista katsotaan malli. Niin jos te näette, että ne sirklaukset tuleekin eteen, mä näytän nyt malliesimerkin, Soile sirklaa. Mä huomaan, että en mä pystykö sirklaa. Mä liuutan, mutta mä oon valmiina tämmöisessä niin sirklausasennossa. Mä näytän tässä. Mä en pysty sirklaa. Nyt mä pystyn pienesti sirklaa. Mä oon valmiina kiihdyttämään. Elikkä kun tullaan kurvista tulos, niin pienesti kiihdytys. Kun te menette sisäkurviin, niin teillä on etu. Se, kuka on sisäkurvissa ensimmäisenä ja muut on tuossa vieressä, niin se pystyy aina kiihdyttämään. Muistatte vaan tämän jälkeen, tämän harjoituksen jälkeen, että teidän täytyy aina olla sirklausvalmiudessa. Niin jos te pääsette tuosta puolenvälin jälkeen sirklaamaan, niin siitä saa kelattua hirmun vauhdin tähän suoraan. Suoralla ei tarvitse tehdä mitään.